jos mä piirtänyt jotain, mikä on niin kuin poikkeuksellisen hankala toteuttaa, jollain tavalla järjetön, mikä saattaa keneltä tahansa meiltä tulla sellainen leiska silloin tällä. Niin että siellä on oikeasti niin kuin toisessa päässä ihminen, ketä haastaa sitä. Vähän niin kuin tavallaan tuon kysymyksen voisi ehkä tietysti mielessä kääntää, että onko devaajana kiva, että devaaja on otettu huomioon, niin kyllä se on yleensä ihan kiva. Ei niin kuin, mä en vaan niin kuin suunnittelijana oleta, että ne vaan ilmestyy sinne jonnekin ja sitten mä oon tyytyväinen suunnittelijana, mutta se, että yhdessähän se homma tehdään. Moro, mä oon Viljasen Joona. UX-suunnittelijana taistellaan. Moi, mä oon Jussi Pesop ja UX-suunnittelijan kanssa taistellaan. Jes, mä oon tosiaan Tero Parvinen ja taistellaan ohjelmistokehittäjänä. Ehkä siihen voisi lyhykäisesti vielä todeta, että enemmänkin näiden käyttöliittymäasioiden kanssa ollut tekemisissä. Eli sinänsä relevantti toivottavasti tämän keskustelun aiheelle myöskin. Me ollaan tässä Taistetolksissa keskustelemassa design-systeemeistä ja kehittäjien ja suunnittelijoiden yhteistyöstä. Jep. Noin niin kuin UX-suunnittelijan kannaltahan tämä on niin kuin asia, joka helpottaa elämää aika paljon. Ihan päivittäisessä elämässä niin itse ainakin tykkäisin, että kaikissa asiakkuuksissa olisi design-systeemi. Mutta mitä Tero, niin kuin mikä sun kulma on design-systeemeihin? No joo, mä olen sitä mieltä, että se on tavallaan vähän semmoinen devaajan ohjelmistokehittäjän näkökulmasta niin on tosi vaikea niin kuin tehdä mitään ikään kuin itsenäisiä muutoksia siihen hommaan, jos ei ole minkäännäköistä design-systeemiä. Se on niin kuin ehkä se mun henkilökohtaisesta vinkkelistä kaikista tärkein asia, että jos on vaan pelkästään niin kuin piirrettyjä kuvia ja kaikki täytyy tehdä pikselin tarkasti just sen kertaalleen piirretyn kuvan perusteella, niin on tosi vaikea tehdä mitään niin kuin tavallaan sellaista, että jos kommunikoi kenenkään muun kanssa kuin pelkästään sen alkuperäisen kuvan piirtäjän kanssa, niin sitten on niin kuin kädet tosi sidottu ja sitten se näkyy niin kuin varsinkin sit siinä vaiheessa, kun se ensimmäinen projekti on valmis. Sitten kun mennään niin kuin seuraavaan juttuun, niin siellä ei välttämättä se sama suunnittelija, joka sen alkuperäisen jutun on tehnyt, niin on välttämättä esimerkiksi mukana. Niin sitten ollaan aika niin kuin tavallaan nollapisteestä takaisin taas siinä vaiheessa, jos ei ole minkäännäköistä design-systeemiä taustalla siellä. Pitäisikö me kuitenkin katsoa vielä vähän, että mikä se design-systeemi niin kuin oli, että hypättiin hyvin siihen päivittäiseen meininkiin, mutta että niin kertoisitko Joona meille, mikä design-systeemi on noin niin kuin lyhykäisyydessä? Aihehan on suhteellisen massiivinen. Aihe on suhteellisen suuri. Mulle design-systeemi on tällainen eritoten niin kuin sääntökokoelma, joka tavallaan määrittää sitä, miten me tehdään UX:ää, miten me tehdään UI:tä ja miten me tavallaan koostetaan joku palvelu. Joo. Ja tämän säännöstön lisäksi siinä yleensä on komponenttikirjasto, tyylimäärittelyt, kaikenlaisia ohjeita, milloin ja missä asioita käytetään. Joo. Miten sä näet? Mä oon aika samoin linjoilla, mutta tässä on ehkä mun mielestä mielenkiintoista just se, koska usein kun meidän ympäristösuunnittelijoiden ja devaajien digitaalisten palveluiden yhteydessä puhutaan design-systeemeistä, niin helposti puhutaan, suunnittelijat puhuu omasta Figma-alustan design-systeemissä, missä on just Joonan mainitsemat systeemiohjeet ja määritykset ja komponenttikirjastot ja miten toimitaan. Mutta sitten vastapallona saattaa olla vaikka esimerkiksi Storybook-alustana, jossa sitten se itse toteutus tapahtuu ja joka toimii sitten ponnahduslautana sille, mikä ikinä digitaalinen tuote onkaan, että kyseessä, niin sieltä se siirtyy niin sanotusti todellisuuteen. Niin mun mielestä se on sellainen jännä kahtiajako, että vaikka puhutaan niin kuin aina design-systeemistä, niin sitten kun ollaan suunnittelijan tontilla, niin me puhutaan yleisesti vaan ja ainoastaan Figmasta. Joo. Mä luulen, että niinku tavallaan jos miettii sitä sellaista, niitä sidosryhmiä, joiden kanssa on tekemisissä tässä hommassa, että kun mietitään, että projektissa on sitten aina kuitenkin joku
vaikka tilaaja mukana tai jotain loppukäyttäjiä, joilta voidaan kysyä sit mielipiteitä, niin niillähän se on vaan niin kuin tavallaan kuva, että ei ne välttämättä mieti sitä niin kuin työkalua, että niin kuin tämmöisistä palasista koostuva asia niin kuin tavallaan, että se niin kuin, kun puhutaan komponenttikirjastosta, niin sehän tarkoittaa sitä, että meillä on niin kuin nappuloita ja lomakkeita ja tällaisia niin kuin tavallaan, että jonkunnäköinen kuva siinä on, mutta mä luulen, että aika monella se tulee tavallaan yllätyksenä, sit kun joutuu mukaan semmoiseen projektiin, missä design-systeemi on oikeasti niin kuin käytössä, että se on tavallaan niin kuin tekstiä, siis ihan vaan niin kuin ohjeita, että miten näitä kuuluu laittaa, että saako laittaa tämän palikan tämän kanssa ja mikä tulee allekkäin, että niin kuin tavallaan aika isossa roolissahan on myöskin sit se, että tavallaan miten se homma toimii. Kyllä. Mutta täytyy itse asiassa tarttua tuohon, mitä Jussi sanoi. Sä ajattelit komponenttikirjastoa Figman kautta. Mä ajattelen komponenttikirjastoa sitten taas niin kuin sinä, mikä ehkä Tero olisi toteuttanut. Mm-hmm. Ei tavallaan niin kuin sen täytyy olla joku elävä asia. Tämä menee kyllä omassa päässäkin sekaisin, että tavallaan, että se, niin kuin se Figman komponenttikirjastohan on tavallaan vaan sen komponenttikirjasto jonkinnäköinen visuaalinen dokumentaatio, mitä pystyy muuntelemaan. Kyllä, ja sekin on suurimmaksi osaksi vaan ja ainoastaan suunnittelijoille. Niin on. Et kuten Terokin tuossa sanoi, että sehän vaan toimii vähän niin kuin ponnahduslautana silleen, että devaaja tulee katsomaan, että täällä on tämmöisiä puuhattu ja nämä sitten siirretään sinne storybookiin, sinne omaan oikeaan ympäristöön, mikä sitten on se muuttuva ja elävä. Joo, sekin tietty on niin semmoinen yksi näkökulma, että se ei välttämättä ole kaikille ihan selvää. Että niin, tietenkin kun touhutti jatkuvasti näiden kanssa, niin te olette heti siellä niin sisällä siinä hommassa, mutta monilla ihmisillä voi tulla niin yllätyksenä sekin juttu, että se niin design-systeemin tekeminen ei ole niin tavallaan se projektin alkuvaihe. Se ei ole niin tavallaan suunnitteluvaihe, vaan se on semmoinen asia, joka pitäisi jatkuu periaatteessa vuosia ja elää. Että se niin rakennetaan tietynlaiseksi perustaksi, mutta kaikki muu tulee tavallaan siihen päälle. Että sehän voi olla niin, että niin kuin joku homma tehdään ikään kuin projektiluontoisesti ensin pystyy. Silloin se voi olla tosi niin kuin intensiivistäkin se työ sen design-systeemin pystyttämisessä, mutta sitten tulee hiljaiseloa, sitten 2 vuoden päästä huomataan, että joku homma vaatii uudistamista, niin siinähän vaiheessa sen tarvitsisi edelleen olla siellä elossa ja sitä käytetään jatkuvasti kaiken näköisten juttujen tekemiseen ja sitten jos huomataan, että siinä on joku tarve niin lähteä muuttaa sitä, niin ei tehdä niin kuin tavallaan kokonaan uutta, vaan ollaan tekemisissä sen sellaisen niin kuin olemassa olevan asian kanssa. Että se, ei ole niin kuin, että se on tavallaan niin kuin verrattavissa enemmän tavallaan siihen sellaiseen, että jos miettii, että tekee sovelluskehitystä, niin kukaan ajattelee, että sitä sovellusta joka kerta kirjoitetaan uudestaan, vaan siihen tehdään niin kuin pieniä muutoksia vuosien varrella tarpeiden mukaan. Niin design system, sen mukaan mitä mä ymmärrän, on myöskin vähän niin kuin tavallaan samanlainen asia, mutta aika monet ehkä ajattelee sitä silleen, että se on niin kuin tavallaan sellainen, että tehdään se nyt tätä juttua varten, että saadaan piirretty tämä leiska, jotta me saadaan ne sivutulos. Ja sitten voidaan niin kuin tavallaan vähän niin kuin ikään kuin unohtaa sen, että noin designerit jutteli siitä kyllä kovasti, mutta en mä tiedä oikein, että ehkä se nyt sit saa olla. Että niin kuin tavallaan just se, että miten siihen asennoidutaan siellä organisaatiossa. Kyllä. Ja mun mielestä tuossa on niin hyvin, hyvin mielenkiintoinen niin rivien väliskulma just se, että jos ja kun luodaan perusta vaikka sovellukselle X, ja sitten sinne luodaan jonkun kaltainen design system pohjalle ja ohjeistus, että miten toimitaan, kun luodaan etusivu tai luodaan uusi tuotesivu tai mitä ikinä. Ja sitten ollaan tyytyväisiä sen 2 vuotta ja sitten huomataankin, että meiltä puuttuu vaikka tällainen kokonaisuus meidän palvelusta, meidän tuotteen palvelusta. Niin se design system on jo siellä ohjeistamassa ja kertomassa, että miten se toteutettaisiin. Että mun ei tarvitse lähteä nimenomaan keksimään pyörää uudestaan. Että siellä on selkeä rakenne ja ohjeistus, että miten vaikka sivun rakenne luodaan ja mitä toiminnallisuuksia mä voin mihinkin asiaan kytkeä ja soveltaa. Mutta tilanne taas tietysti on aivan toinen, jos huomataankin, että on joku puute, että puuttuu joku oleellinen osa. Mutta siinäkin vaiheessa olisi mukava, että se design-systeemin dokumentointi olisi sellaisella tasolla, että mun ei tarvitsisi miettiä mitään fundamentaalisia aiheita, että no miten mä rakentaisin tämän. Niin, tuossa on ehkä niinku, mihin törmää itse niinku oman päänsä sisällä, mutta myös huomaa, että, niinku, että tavallaan suunnittelijat tykkää suunnitella
Ja sitten jos joku on suunniteltu, niin sitten ollaankin, että hei, mä haluan suunnitella se uudestaan. Tai joku toinen on suunnitellut tai itse on suunnitellut sillä, että mä haluaisin nyt niin kuin suunnitella sen tällä kertaa tällä tavalla ja tällä kertaa tällä tavalla. Ja sitten me törmätään sellaisia asioita, missä tavallaan ihmiset vähän turhaa vääntää itsensä kanssa siitä, että sitä pyörää tosiaan tehdään uudestaan joka kerta. Mikä on sitten ihan sama tilanne kuin design-systeemi tavallaan ollenkaan. Mutta sitten sekin, että tavallaan mitä Tero puhuu tuossa, niin jos on jonkinnäköinen design-systeemi, niin se, että sitten on sitä hyötyä, niin se pitäisi käsitellä niin kuin tuotetta. Siinä on joku toivottavasti suunnittelija ja kehittäjä pari, jotka on koko ajan, onko sitten puolipäiväisesti tai muuten, mutta että niin kuin tekemässä sen parissa töitä. Ja sitten on vielä joku rakkikoira, joka oikeasti niin kuin katsoo sen perään, ettei niin kuin joka suunnassa vasta ihan niin kuin, tiedätkö, joka designissa mennään eri suuntaan ja jokainen bländeri, mikä tulee, niin se näyttää ihan joltain uudelta. Niinhän se sitä tarkoittaa, jos halutaan tehdä vaikka jonkunnäköinen niin kuin uudistus johonkin niin kuin visuaaliseen maailmaan, niin se ei tarkoita sitä, että se koko homma tarvitsisi niin kuin aloittaa alusta. Että sehän niin kuin tavallaan pikemminkin muodostaa raamit siihen, että mitä kaikkea täytyy miettiä uudestaan. Se on aika harvinainen tilanne varmaan, että yhtäkkiä niin kuin tavallaan on tehty jo valmiiksi jonkun design-systeemi, sitten siihen tulee joku pieni visuaalinen uudistus ja sitten tulisi yhtäkkiä hirveän paljon kaikkea uutta siihen ympärille. Että se on just nimenomaan ne asiat, jotka on mietitty, jotka on se viestinnän kannalta tarpeellisia tai käyttöliittymän rakentamisen kannalta tarpeellisia, jotka niin edelleen pysyy niin kuin tavallaan samanlaisina. Mä mietin, että pitäisikö vähän niin kuin nopeasti kertoa, että mikä se esimerkiksi se Storybook on. Mä luulen, että aika moni tietää, että mikä Figma on. Mutta se Storybook saattaa olla sellainen työkalu just, että me puhutaan tässä, kun me sitä niin kuin ollaan kaikki varmaan käytetty, mutta niin ehkä se voisi nopeasti niin kuin käydä läpi, että mitä se on. Mitä sä näkisit, Jussi, että miten sä niin kuin määrittelet sen? Mulle Storybook on käytännössä kopio siitä, mitä me ollaan Figmassa määritelty. Mutta se on se siellä sitten valmiina koodina, käyttövalmiina devaajille. Ja siellä on kaikki myös samalla tavalla määritelty ja kerrottu, että mikä on homman nimi ja millaisia palasia meillä on, millä me voidaan rakentaa erinäisiä kokonaisuuksia. Ja niin, että se on niinku tavallaan semmoinen työkalu, johon on tarvinnut sit ottaa jonkunnäköinen niinku kehittäjä mukaan, eikö niin? Että tavallaan, että siellä on sitten koodia, jota niinku se koodaaja voi ikään kuin copypastettaa vaikka sit sisään, ja sitten siellä saattaa olla mietittynä vaikka se, että onko meillä nyt niinku HTML suoraan heitettäväksi jonnekin julkaisujärjestelmää, vai onko meillä niinku joku React-komponenttipalikka, joka on sitten sille niinku koodaajalle, joka tekee just sitä niinku tavallaan sitä tiettyä sovellusta, mitä on lähdetty rakentamaan, ja niin kuin tavallaan siellä voi olla vahvoikin oletuksia tavallaan sitten sen suhteen, että miten se tekninen rakenne toimii siinä. Että se on just se, ehkä se ajatus siinä, että siellä on sitten se niin kuin kehittäjä jo aika vahvasti mukaan myöskin siellä jutussa. Kyllä. Ja mun mielestä se on niin kuin iso osa design-systeemin rakentamista ja ylläpitämistä, että on se yhteys suunnittelija, devaaja välillä. Että ei niin kuin, mä en vaan niin kuin suunnittelijana oleta, että ne vaan ilmestyy sinne jonnekin ja sitten mä oon tyytyväinen suunnittelijana mutta se, että yhdessähän se homma tehdään. Eli se, että devaaja ei välttämättä ymmärrä, että mitä on suunnittelijan pään sisällä tapahtunut ja että siinä se kommunikaatio on isossa roolissa, jotta kaikki toiminnallisuudet ja kaikki aiheet saadaan sitten nätisti sinne siististi ja ymmärrettävästi kirjattua ylös. Joo. Ja jos tulee nimenomaan niitä muutoksia, niin se on sitten ymmärrettävää, että mihin vaikuttaa ja onko joku fundamentaalin tason niin kuin väriaihe tai onko se joku vähän monimutkaisempi aihe. Sitten sieltä Figman ja suunnittelijan ja devaajan yhteistyöllä sitten saadaan sitten päivitettyä tai luotua. Joo, siinä on niinku tavallaan semmoinen juttu, mikä mun mielestä aika mielenkiintoinen kanssa, että niinku aika monet edelleen ajattelee niinku sellaisella vesiputousmallityyppisellä ajatuksella, että ensin suunnitellaan, sitten piirretään kuvaa, sitten sen jälkeen se menee jollekin koodarille koodattavaksi, sitten se testataan ja sitten se on valmis. Ja sitten sen jälkeen sen koko projekti voi vähän niinku unohtaa, sitten aloitetaan taas niinku ikään kuin uusiksi. Että tämä rikkoo aika moni näitä tällaisia asioita jo pelkästään niinku olemassaolollaan. Totta kai siellä on aika paljon, että voi olla esimerkiksi just mainitsit nämä värit. Se voi olla sellainen niin kuin koko sen
niin kuin projektina elinkaarea ja se on vaan se suunnittelija, joka miettii niitä värejä. En mä niin kuin ohjelmoijana kauheasti niin kuin jaksa itseäni niin kuin häiritä sille, että mitkä värit sä valitset tai jotain muuta vastaavaa. Mä laitan ne sitten tietty sisään toimintaa sinne, mitkä on sinne laitettu. Mutta jotkut tietyt, ja sitten taas joku tällainen niin kuin tavallaan, että miten se toimii siinä ympäristössä, niin se on sitten taas niin kuin sille sovelluskehittäjälle paljon niin kuin lähempänä sydäntä ja työsarkaa siinä hommassa. Mitä te olette mieltä siitä, että jos tiimi vaihtuu tai jos tulee niin kuin ulkoisia työntekijöitä tai osapuoli mukaan niin kuin siihen hommaan, vaikka myöhemminkin tai miten vaan, niin miten siihen suhtaudutaan siihen design-systeemin olemassaoloon siellä projektissa? Hanskataanko se ja mitä se vaatii niin kuin tavallaan toiselta osapuolelta? Mun mielestä se pitäisi niin kuin olla, se on tavallaan meidän varmaan kehittäjien sekä sitten niin kuin suunnittelijoiden työtä myös se, että se tavallaan meidän tapauksessa nyt suunnittelijana Figma pitäisi sisältää sellaisen dokumentaation. Tämä on ehkä sellainen asia, mikä välillä niin kuin, siihen ei keskitytä välttämättä siihen dokumentaatioon niin hirveän paljon, mutta että jos me ollaan tavallaan tehty joku päätös jo, ja se päätös on sellainen, että se ei liity yhteen komponenttiin tai se ei liity johonkin tiettyyn interaktioon, vaan se liittyy niin kuin suureen määrään interaktioita, mutta se on tehty jo kerran ja se pitäisi pystyä dokumentoimaan sillä tavalla, sillä tasolla, että se niin kuin, ketä seuraavaksi tulee suunnittelemaan ja tulee tarvitsemaan sitä interaktiota, niin se tavallaan niin kuin tajuaa sen, että tämä on tällainen fundamentaali päätös, että mun ei tarvitse nyt miettiä, että tuleeko tähän joku zoomi, kun siihen tulee tumme leiri päälle. Mutta se on usein ehkä toi niin kuin sen seuraavan henkilön ajatteleminen sellaista, mikä sitten taas niin kuin, kun itse tätä tässä puuhastelen, niin se jää vähän siihen jalkoihin siinä, niin kuin, että tavallaan kun ne on omassa päässä niin selviä asioita, niin niiden auki kirjoittaminen ei välttämättä ole niin itsestään selvää. Mm-hmm. Eikä välttämättä myös ole niin kivaa verrattuna siihen, että teen jotakin muuta. Niin siinä onkin ehkä vähän niin kuin tavallaan just se niin kuin koko projektiorganisaatio ja just se, että kuka niin kuin tavallaan sitä on itselleen haluamassa sitä design system -tuotetta, jonka pitäisi niin kuin tavallaan pitää huoli siitä, että se on semmoinen työkalu oikeasti, tai ainakin olla kiinnostunut siis siitä, että siihen panostetaan tarpeeksi, että se on just nimenomaan semmoisessa kunnossa, että kuka tahansa voi periaatteessa hypätä sisään siihen. Kyllä, ja mun mielestä dokumentointi on yksi iso aihe tässä, mikä saattaa muodostua sudenkuopaksikin. Että sen dokumentoinnin tarkoitus ainakin mun mielestä on se, että kuka tahansa ymmärtäisi, että mikä on homman nimi ja mitä vaikka näillä interaktioilla toimitetaan tai mikä on tämän modaalin virka tai mitä ikinä. Että jos ja kun, suunnittelithan siinä on isosti vastuusta siinä dokumentoinnin puolella ja siitä, että se saadaan alkuun, jotta se saadaan valmiiksi. Mutta että jos mä en osaa sitä sanottaa, niin mistä vaikka devaaja tai joku tuoteomistaja tietää, että no mitäs tällä nyt on haluttu sanoa tai tehdä. Että se on niin kuin, että me osataan varmaan lukea kuvia suunnittelijoina, mutta että siinäkin sitten niin kuin tulee raja vastaan, että ei me olla niin kuin ajatusten lukijoita tai suunnattomia kuvatulkitsijoita, että mitä tällä dialogilla on ollut tarkoitus puuhata. Niin ja sitähän on 10 vuotta nyt pauhattu, että niin kuin pitäisi vähentää sitä semmoisen niin kuin dokumentaation tuottamisen määrää, koska se on siis vaan helposti niin kuin vaan tavallaan sitä sellaista ylimääräistä tavaraa, jota siinä projektissa tuotetaan. Meinasinkin kysyä just, että niin kuin tavallaan joku storybookikin, kun se on niin kuin valmis niin kuin tavallaan niin kuin tommoinen tuote itsessään, ja se toimii tietyn logiikan mukaan, ja sinne saa heitettyä niitä komponentteja sisään, ja sieltä niin kuin pystyy kliksauttelemaan kivasti käyttöliittymästä komponentit ruudulla siihen, niin että ne näkyy kaikki niin kuin hauskoina kuvina siinä, niin siinäkin pystyy jonkun verran tietenkin dokumentoimaan, mutta se dokumentoinnin paikka on aina vähän haastava, että mihin sitä niin kuin tavallaan laitetaan. Niin kuin, ja varsinkin se, että joku löytää sen sieltä, se mun mielestä niin kuin läheisesti liittyy tähän. Niin kuin mä vastaan vielä nopeasti sun kysymykseen, että, niin kuin että devaajanahan se on niin kuin just niin, että mä kaivan sen sitten vaan sieltä, mikä on saatavilla. Mutta se voi olla just nimenomaan tämän dokumentaation hankaluuden niin kuin tavallaan se, että mihin se laitetaan, että onko siihen oikeat työkalut. Se voi olla, että se niin kuin ei löydykään aina. Ja sitten taas toisaalta niin kuin se on hiukan helpompi kuitenkin lukea se, joka on tuotu siihen sun naamaan eteen, kun itsessään niin kuin miettiä sitten, että mihin mä tämän koko
niin kuin jutun laitan. Ja mua saattaa kiinnostaa vaan vaikka se yksi sivu niin kuin siinä nimenomaisena päivänä, että niin kuin, mitä tapahtuu, kun tämä niin kuin tämä näkymä vaihtuu toiseksi. Kyllä. Mutta sitten niin se kokonaisuus siitä, että miten ne näkymät on niin kuin suunniteltu, niin en mä tarvitse sitä sillä hetkellä. Ja kyllä mä tunnustan sen, että dokumentaation kannalta, että sitä koko aika hakee, että mikä on oikea tapa dokumentoida, kuinka paljon pitää dokumentoida, kuinka paljon tekstiä mun pitäisi pystyä luomaan, että on selkeästi ymmärrettävä, mutta että mä en kirjoita mitään novellia sit siihen vaikka nyt buttonin alle, että mikä tämän meininki on, että mitä täällä pitää toteuttaa ja toimittaa ja mitä tilanteet tässä voisi nyt mahdollisesti olla. Että ihan noin niin kuin, dokumentointi ottaa aikaa, mutta se on osa meidän työtä. Niin, ehkä tuossa just se, minkä pitäisi ottaa aikaa, on just se, että siellä olisi ne oikeat sanat enemmän kuin että siellä olisi paljon sanoa, että on kyllä ihan hyvä pointti, koska kyllähän me voidaan sinne ChatGPT:llä tehdä vaikka millaiset novellit sen niin primääriputtonin alle, mutta se on vaan niin kuin enemmän haittaa kuin hyötyä. Mutta haluaisin kysyä Terolta, että mikä sitten tällaista design-systeemiin liittyvissä työn teossa, niin mikä harmittaa? Tässä tulee, mitkä sellaiset asiat, mitkä niinku... Mun mielestä niinku tavallaan sellaisissa projekteissa, missä on niinku mukana ikään kuin siinä devaajan roolissa tekemässä sitä design-systeemiä, niin ne niinku, yleensä se on tosi jees, koska harvoin pääsee mukaan siis niinku devaajana siihen vaiheeseen. Sehän on sellainen krooninen ongelma, että lähdetään rakentamaan sitä projektia niin, että koodarit kysytään vasta siinä vaiheessa, kun se on jo päätetty, että miten sen pitäisi toimia. Että se on niinku tavallaan niinku se hyvä juttu. Ja sitten design-systeemissä on mun mielestä toinen niinku tosi iso hyvä juttu, että jos semmoinen on olemassa siinä vaiheessa, kun tehdään jonkunnäköistä jatkokehitystä, niin siinä lyö ihan päätä seinään, jos se niinku alkuperäinen designeri ei ole käytettävissä silloin, jos niinku tavallaan niin ne on niinku molemmat semmoisia juttuja, mikä siinä sitten on niinku devaajan kannalta huono. Mun on tosi vaikea tavallaan vastata tuohon kysymykseen ihan näin niinku tällainen yleisellä tasolla niinku tavallaan, koska siinä on just nimenomaan se, että se design-systeemi olemassaolo mun mielestä käytännössä aina parantaa niinku sitä devaajan työn niinku tekemistä, koska niinku tavallaan toiset vaihtoehdot on niinku tavallaan se, että ei ole minkäännäköistä. Että sanotaan vaan, että tämmöinen tarvitaan nyt. Saattaa olla niin, että siihen mennään sitten, jos ei ole sitä designeria. Se sovellus, mitä jatkokehitetään, saattaa olla vähän niin kuin, ikään kuin siinä saattaa olla tehty jo 8 kerrosta niin, että se ei oikein ole enää niin kuin minkään muotoinenkaan. Niin se on tietenkin tavallaan palkitsevaa, kun voi itse toimia vähän niin kuin sit designerina ehkä toisinaan. Mut sitten taas, jos ei projektiaikataulussa ole vaikka siihen niin kuin tavallaan varaa, niin se on sitten vähän kurja juttu. Siis niin kuin, vaikka olisi kuinka niin kuin tavallaan hyvätkin aikomukset ja hyvin toimiva projekti, niin saattaa olla vaikka kiire niin kuin kalenteri edes niin, että ei se tavallaan onnistu. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että on joku tosi kiinteästi piirretty niin kuin leiska, joka sitten taas voi olla ihan yksinkertaisesti vaan niin, että se on vaikea kääntää. Että siinä menee niin kuin aikaa saada se pikselille oikein siihen. Niin design-systeemi pointtina kuitenkin on miettiä, että miten se on helppo toteuttaa. Vähän niin kuin tavallaan tuossa kysymyksessä voisi ehkä tietysti mielessä kääntää, että onko se kiva, että onko devaajana kiva, että devaaja on otettu huomioon, niin kyllä se on yleensä ihan kiva. Jännä, että ne kaikki ei ole ihan sellaisia niin masokiste. Mun mielestä se on kuitenkin, mulle ainakin välillä on ilmaantunut sellaisia tilanteita, että voi olla, että kun homma näyttää tosi selkeä devaajan puolelle, että no näin tää puuhataan ja täällä on selkeät ohjeistukset, mutta siinä saattaa piiletä pikkuinen vaara siellä rivien välissä, että sitten devaaja huomaakin jonkun, että täällä on nyt ongelma ja korjaan sen, koska se on yksinkertainen korjata. Ja sitten se on helppo toteuttaa, se fiksi. Niin sitten se saattaa jäädä sit siitä niin kuin kommunikaatiosta vaikka suunnittelijoille tai projektityöryhmälle, että hei, löysin tällaisen ongelman ja mä korjasin sen. Niin se, että ollaan tietoisia siitä, että jotain ollaan muutettu. Ja toki asia voi olla tosi pieni,
mutta voi olla isompikin, mikä vaikuttaa moneen. Joo, ja tuosta tietty pääsee siihen, että mikä se design-systeemin tekemisen työjärjestys on. Että niin kuin tavallaan, että designerin työ, varsinkin sitten kun mietitään niin kuin käyttöliittymäsuunnitteluun, niin se on, niin kuin, on sellaista asioiden kokeilemista, uudelleen järjestämistä, versio 2, versio 3, versio 4 tekemistä, niin jos tehdään sitten niin kuin tavallaan sitä teknistä toteutusta, vaikka se olisi koodissa ja itse design-systeemi, joka ei ole vielä niin kuin hirvittävän ikään kuin kuormittavaa, niin siinä on kuitenkin se, että se on ihan erilaista tehdä se sama koodi monta kertaa. Siinä on niin kuin, se on tavallaan projektin puitteissa helposti järjettömämpää hommaa, ja se ei niin kuin tavallaan varsinkaan sit palkitse sitä tekijää silleen, että kun se käyttöliittymä suunnittelee tekee version 2, niin se on todennäköisesti itse sitä mieltä, että siitä tuli nyt parempi. Niin jos se kooderi joutuu ikään kuin tekemään uuden version vaan siksi, että joku päätti muuttaa mieltään, ja se ei ole palkitsevaa niin kuin tavallaan millään tavalla, niin ehkä se on just nimenomaan niin kuin tavallaan se, että ei pidä ajatellakaan sitä niin, että se design-systeemin tekeminen alkaa siitä pisteestä, kun on tyhjä niin kuin paperi, vaan ensin pitäisi vähän miettiä, että tavallaan sitä tehdä sellaista yleistä muotoilua ja yleistä ideointia ja tällaista vastaavaa, että se design-systeemin tekeminen on vasta siinä vaiheessa, kun tiedetään tietyssä mielessä, että mitä ollaan tekemässä. Ja. Sehän on niin kuin sääntöjen kirjoittamista. Ensin pitäisi niin kuin tavallaan keksiä ne säännöt. Kyllä. Tuossa on niin kuin just toi, ja toi liittyy niin vahvasti just nimenomaan niin kuin UI- tai käyttöliittymäsuunnitteluun toi, että sitä vatkataan ympäri ja sellainen. Mutta sitten kun sitä lähdetty sieltä päästä, että me tehdään niin kuin UX, niin siis mä haluan koskea siihen UIhin. Niin mä oon päättänyt, mitä se tulee, ja sitten mä toivon, että jos mä oon niin kuin täysin UX-kulmaisen projektissa, niin mä toivon, että siellä on se kerros, joka me lätkitään ne palikat sinne järjestykseen sellaiseen, että me saadaan paras käyttökokemus. Mutta en mä halua päättää niin kuin siinä vaiheessa, että no, niin kuin, että aukeeko tuossa nyt niin kuin minkä näköinen modaaliikkuna ja onko se niin kuin oikeassa vai vasemman reunassa joku nappula. Vaan että se, niin kuin, se ajatus, miten me halutaan tämän homman soljuvan, niin se on päätetty tavallaan niin kuin, täällä pääsi myös helpottaisi aika paljon, että nämä asiat tässä keskellä olisi olemassa. Mutta tässä piirtyy myös aika hyvin, varsinkin täällä suunnittelijoiden osastolla se, että on selkeästi se osasto tai osa-alue, kun tehdään tuotemuotoilua, mikä on sitä UX:ää. Ja sitten on se käyttöliittymämuotoilu, mikä sitten putoaa selkeästi nimenomaan sinne, miten osat ja osiot toimivat keskenään. Että on selkeästi 2 eri osa-aluetta. Niin se välillä jotenkin, ainakin musta tuntuu, että saattaa hämärtyä aika rajusti. Ja sitten jos mulla on tehtävänä vaikka suunnitella uutta osa-aluetta palveluun tai tuoda uusi tuoteosio täysin, niin se voi herkästi olla, että mä huomaankin, että tämähän on ihan hölmösti näin täällä tämä näiden niin kuin korttien järjestys ja painikeflow tai miten ikinä sitä haluaa katsoa. Että se tarkoitan sitä, että tosi herkästi menee niin kuin vähän liian syvälle. Että mun olisi nyt vaan pitänyt pysyä nätisti siellä niin kuin tuotesuunnittelijan UX:n puolella ja luottaa siihen, että se design-systeemi siellä taustalla rullaa niin kuin se on suunniteltu. Ja se on ihan ok, koska se on näin suunniteltu. Niin siinähän on se uskallus pitäisi ottaa, joka on ollut pitkään jo aika haastavaa, että niin kuin luottaa niin kuin tavallaan siihen suunnitelmaan. Että niin kuin tavallaan nämä design-systeemien kuvaussysteemitkin, Figma ja Storybook esimerkiksi, niin nehän niin kuin normaalitilanteessa kuvaa sitä kuitenkin sellaista staattisena. Että se vasta sitten, kun se on käytössä oikeasti, niin että siitä näkee, että niin kuin UX tulee siirtymistä. Ja niin kuin tavallaan siitä, että jotain tapahtuu, kun sä käytät sitä käyttöliittymää, niin se ei tavallaan näy siinä vaiheessa vielä, mutta totta kai se tarvitsee olla mietitty. Mutta sitten niin kun otetaan sitä design-systeemiä käyttöön, niin sitä ei välttämättä silloin ole vielä sitä, niin kuin, jos kehitetään uutta sovellusta, ja se sovellus ei ole vielä olemassa, ei sitä voi niin kuin käpistellä, ei saa semmoista niin kuin sormituntumaa siihen hommaan. Sitten tarvitsisi just nimenomaan niin kuin tavallaan uskaltaa ajatella, että se käyttäjäkokemus tulee vasta sitten, kun se tavallaan niin kuin rakentuu valmiiksi,
Että sitä ei voi ikään kuin, siinä ennen sen rakentamista vielä todeta, että me saatiin nyt hyvä UX. Että se on niin kuin pakko tulla vasta sit siellä lopussa. Niin ja se on just se, että kun se design-systeemi pitäisi olla käytössä sinne asti ja kasvaa niin kuin tavallaan siinä mukana sinne. Joo, mä sanon, että tähän niin kuin suurimman ongelman tähän luo se, että no mekin ollaan aika niin kuin Jussin kanssa aika visuaaliselta pohjalta lähdetty tähän, niin se, että niin kuin, kun se on joskus ollut semmoista niin kuin villiä temmellyskenttää, missä jollain Flashin kanssa niin kuin tehtiin ihan mitä huvittaa ja käyttökokemus on ollut mitä on ollut, mutta siltä pohjalta tavallaan ihmisiä varmaan niin kuin, tulee ne hankaluudet siinä, että, niin kuin, että se pitää olla saavutettavana, nyt mä en saa laittaa tätä väriä, kun mä haluaisin laittaa. Sitten se pitää olla kuitenkin niin kuin ekologinen, niin kuin tavallaan maapallon kannalta hyvä, niin nyt mä en saa laittaa 17 videoa tähän, kun vielä kaistaa liikaa. Et se tavallaan, sit nyt tässä on tällainen systeemi, ja mä en saakaan niin kuin tehdä tätä just sellainen, kun mä haluaisin pätkeä. Mä luulen, että se tuo ihmisiä sen ongelman siihen, että, niin kuin, että tavallaan se suunnittelija haluaisi tehdä jonkun oman hengen tuotteensa sellaiseen paikkaan, johon sitä ei itse asiassa tarvita. Niin siinä täytyy olla tavallaan asiantuntija vähän niin kuin siinä design-systeemin käytössä, jotta voi toimia design-systeemien kanssa. Että se niin kuin tavallaan vaatii jossain määrin sen kuitenkin. Niin. Että niin kuin tavallaan, että voi olla projektissa mukana sellaisenakin henkilönä, jonka ei tarvitse niin kuin pystyttää sitä koko hommaa, eikä tarvitse murehtia siitä, että miten se design-systeemi niin kuin sielun elämä syvältä sieltä jostain niin kuin tavallaan on. Mutta jos tulee projektiin niin, että ei ikään kuin ajattele, että noi on väsännyt jossain tämmöisen design-systeemin, mä haluan nyt vaan piirtää tämän leiska, jotta tämä homma saadaan eteenpäin, niin sitten se niin kuin ei tietenkään toimi tavallaan siinä tilanteessa. Että kyllä siinä täytyy olla sen kanssa tekemisissä sit niin kuin koko ajan. Joo, ja se on mun mielestä niin kuin fundamentaali siihen ihan miten sä suunnittelet. Jos mä ajatellaan, että sulla on verkkosivusto, niin tavallaan, niin kuin, että jos sä ajattelet sitä systemaattisesti, niin että sä niin kuin piirrä yhtä sivua ja sitten toista sivua, vaan sulla on itse asiassa vaan palikoita, jotka sä monistelet tiettyihin paikkoihin. Se on niin kuin se lähtökohta, se suunnittelu on mun mielestä hyvin eri kuin se niin kuin vanhan koulun, jollain joskus joutui koskemaan Photoshopiin, kun tehtiin nettileiskaa. Se on niin erilainen se lähtökohta. Jo. Niin. Mun mielestä tuossa on systeemi siellä taustalla kuitenkin antaa sellaisen tietynlaisen sielun rauhan myös suunnittelijalle, mutta se, että siitä niin kuin suunnittelijan näkökulmasta siitä, jos esimerkiksi nyt otan meidät Joona tässä nyt tiskille, kun ollaan visuaaliselta pohjalta tultu vähän toisenlaiseen maailmaan, että mun ei tarvi ressaa niistä pikseleistä. Mun ei tarvi ressaa, että no mikä se kulman pörstys on, että onko se nyt tämän brändin kannalta oikea vai ei. Että mä tiedän, että näitä palikoita on, mä käytän niitä, ja jos mä huomaan jotain ongelmia, se prioriteettistatus voi olla niin kuin luokkaa hälyttävä tai katsellaan syssymällä, niin sitten siitä vaan niin kuin luodaan sitten toimintaympäristöön tiketti, että olen huomannut tämmöisen, käydään läpi, priorisoidaan, jolloin sitten mun ei tarvii siinä tilanteessa heti keksiä sitä ratkaisua, koska sitten se saattaa vaan vyöryttää enemmän ongelmia. Ja sitten se itse aiheen ratkaisu, mikä mulla oli työpöydällä, jää sitten aivan toissijaiseksi siinä. Että mä saan fokusoitua sen mun työtehtävän, enkä niitä mystisiä pikku visuaalisia ongelmia, mitä mä saatoin löytää, tai pieniä toiminnallisia ongelmallisuuksia. Mitä te olette mieltä siitä, että tuli mieleen tuosta, mitä Joona sanoi, että devainahan helposti on niin kuin joko mukana siinä projektitiimissä, tai sitten siinä vaiheessa, kun se homma on ikään kuin jo tehty, se sovellus jonkunnäköisen niin kuin kuntoon, ja sitä näytetään vaikka loppukäyttäjille tai jollekin asiakkaan edustajalle, niin sitä voi arvioida jo itsenään. Eli niin kuin tavallaan, jos on tehty hyvää työtä, niin kaikki ihmiset voi olla siinä vaiheessa tosi tyytyväisiä, että vitsi, sitä toimii nyt niin kuin hyvin. Mutta sitten kun mietitään tätä leiskan piirtämistä, ja niin kuin sä puhuit niistä flasheista ja muista vastaavista jutuista, niin nehän niin kuin on aika haastavia tilanteita, kun jonkun ihmisen pitäisi sanoa, että onko tämä nyt niin kuin hyvässä kunnossa. Ja ennen kaikkea, jos sitä työtä on nyt tehty vaikka viikko, ja mennään näyttämään, että mitä niin kuin tavallaan nyt vaikka tässä sprintissä on tullut valmiiksi, niin miten te näkisitte sen, että niin kuin, kun te olette sit tekemisissä designereina siellä asiakasrajapinnasta niin kuin jatkuvasti siinä, että
niin miten te niin kuin lähestytte sitä tilannetta, kun te esittelette sitä design-systeemiin tapahtunutta jatkokehitystä? Tai sitten taas niin kuin toisinpäin, että jos te olisitte ostamassa semmoista projektia, missä on design-systeemi, niin miten te haluaisitte varmistaa, että se on niin kuin kunnossa? Miten se voi niin kuin tietää, että jos se asiakas niin kuin haluaa ikään kuin olla kartalla, senhän takia se haluaa nähdä niitä leiskakuvia. Joo. Että se haluaa katsoa, että niin kuin hommat menee oikeaan suuntaan. Niin miten sitten niin tavallaan katsotaan, että design-systeemin kanssa mennään oikeaan suuntaan? Mielestäni tämä on erittäin hyvä kysymys. Mä oon elävästä elämästä havainnut sellaisen tilanteen, että kun meille annetaan joku vaikka päivitä design-systeemin osiota tämä, niin mä en ole siellä omassa kopissani koko aikaa ja sano, että tässä tämä on valmis, olkaa hyvä ja kaikki on kaunista ja ihanaa, vaan se että on katselmointeja yhteisesti, missä on tuoteomistajia ja on devaajia ja on suunnittelijoita, jossa sitten käydään läpi, että meillä on tämmöinen homma tässä työn alla ja tämä on nyt tämmöisessä tilanteessa, onko ja tuleeko mitään mieleen ja me oltaisiin ajateltu, että tässä toimitaan näin ja näin, niin siinä se katselmointi itsessään toimii hyvänä alustana vuoropuhelulle, jossa kaikki näkee, että mitä ollaan puuhaamassa. Ja jos tulee huomioita, niin sitten siellä keskustellaan ja mahdollisuuksien mukaan sitten jatketaan pienemmissä ryhmissä. Ja useimmiten se pienempi ryhmä on suunnittelija ja devaaja, jolloin se kommunikaatio pelaa, että nimenomaan, että mä keksin jotain ihanaa ja ihmeellistä ja sitten devaaja tuleekin viikon päästä, että eihän tässä Jussi ollut mitään tolkkua tässä sun jutussa, että ei meidän systeemi voi pelaa tällä tavalla, koska asia X-koodin puolella, niin mulla ei välttämättä ole sitä tietotaitoa sinne devauksen rajapintaan, niin siinä se mun mielestä se ehdoton niin kuin tärkeys korostuu siitä kommunikaation puolelta, että mä keskustelen ja devaaja keskustelee ja pelkästään, että aloite ei ole suunnittelijan päädyssä eikä pelkästään devaajan päädyssä, vaan että se soljuu mukavasti. Eli taas päästään niin kuin tavallaan siihen, että se designeri yksinään ei voi tehdä sitä hommaa, vaan niin kuin niiden tuoteomistajien ja muiden täytyy olla niin kuin tosi investoituneet siihen hommaan, niiden täytyy olla oikeasti kiinnostuneet, niiden täytyy joka viikko olla mukaan, niiden täytyy joka viikko laittaa tunteja siihen sisään. Kyllä. Samahan se pätee nyt tietenkin mistä tahansa projektissa, mutta varsinkin nyt tämmöisessä. Ja tuossa tarvitaan mun mielestä niin tuoteomistajalta potentiaalista niin ymmärrystä siihen, niin kuin, poikkeuksellista ymmärrystä siihen, että mitä se design-systeemi on ja mitä se, niin kuin, koska se on niin yleensä aika raastavan hidasta, kun sitä tehdään. Ja se, että sä katsot jotain niin kuin, tokeneita siellä, että no nyt me saatiin tällainen uusi tokeni, joka sitten helpottaa sitä, että nämä kaikki labelit näyttävät samalta, niin tavallaan se ei niin kuin välttämättä ländää mitenkään hirveän sellaisena, niin kuin, tiedätkö, onpa ihmeellistä ja hienoa. Mutta se, että tavallaan loppupeleissä, jos se rullaa vielä monella saitilla se systeemi, niin kyllä sitten niin kuin on varmasti sellaisia muutoksia, mitkä pitäisi sit oikeasti niin kuin näkyä myös jossain niin kuin viiva-alla. Kyllä. Että sitten kun tehdään systemaattinen muutos ja käyttökokemus paranee useassa tavallaan niin kuin kosketuspisteessä samaan aikaan, niin kyllä sen pitäisi niin kuin rahana näkyä sitten. Kyllä, ja tämä on mun mielestä niin kuin, että ollaan aika syvällä, jos mietitään, miten tokenit toimii katselmointi tuntisessa per viikko, mutta että nimenomaan, että pystytään todentamaan sitten projektipäällikölle tai asiakkaalle, että nyt kun me tehdään tämmöinen muutos tänne, niin se vaikuttaa todella paljon kaikkialle, isosti kaikkialle, ja se vaikuttaa näin. Ja tämä on vaikka positiivinen muutos, koska nyt on ollut aika haastavassa tilassa. Niin se, että me niin kuin oikein maailman esimerkkeillä pystytään todentamaan, että mitä me pystytään korjaamaan ja kuinka paljon se helpottaa, niin sitten ei välttämättä tarvitse ymmärtää sitä design system tokenien sielun elämää, vaan se, että miten se niin kun päivitetään ja parannellaan design systeemiä, niin miten se sitten helpottaa ja vaikuttaa asiakkaan tuotteeseen. Onko se Tero ollut sellaiset tilanteet, että niin kuin, tavallaan jos tulee joku, niin kuin sanotaan, että on joku leiska-asia, sitten on ne design-systeemistä tulleet jutut, ja sä siinä vaiheessa toteat, että siinä kannattaisikin tehdä joku niin kuin systeemin ulkopuolinen toteutus.
No mun mielestä on aina niin kuin sellaisia tietyn näköisiä poikkeusjuttuja. Että sanotaan nyt saman että saavutettavuuden, mistä ehkä tietty voisi jutella vielä, mutta että niin kuin joku sivusto voi vaikka olla pääasiallisesti hyvin saavutettava, mutta sitten siellä saattaa olla joku hyvin spesifi niin kuin juttu, että siellä saattaa olla vaikka joku tällainen interaktiivinen työkalu. Siis sanotaan nyt vaikka, että jos heittää nyt tämmöisen esimerkin, että normaalisti kun käyttää verkkosivua, niin siinä käytännössä luetaan tekstejä, klikkaillaan linkkejä, se on aika helppokin tehdä sillä niin kuin järkevästi saavutettavaksi. Mutta sitten kun mennään vaikka jonnekin Google Mapsin puolella, niin ollaan tekemisissä sellaisen työkalun kanssa, joka ei enää olekaan mitenkään ihan kovin helposti. Varmaan niin kuin en ole esimerkiksi sokeana käyttäjänä käyttänyt Google Mapsia, mutta voisin kuvitella, että siihen liittyy sitten jo vähän niin kuin haasteita. Niin sitten se on vaan pakko niin kuin tavallaan tulkita tietynlaiseksi poikkeukseksi. Samanlainen juttu on niin kuin se, että rupeaa rakentamaan sellaista design-systeemiä, joka on täysin vesitiivis joka ikiseen niin kuin juttuun, niin siinäkään ei ole samalla tavalla järkeä. Että kannattaa yrittää tehdä sellainen niin kuin design-systeemi, joka vastaa niihin tiettyihin kysymyksiin, mitkä on niin kuin niitä keskeisimpiä ja antaa ne niin kuin yleisimmät jutut, mutta sitten siellä saattaa olla niin kuin just sellaisia juttuja, että mitä mä nyt keksisin, sanotaan nyt vaikka että jos iPhonein niin kuin ruudulla täytyy saada jonkunnäköinen niin kuin notifikaatio tai siihen tulee joku widgetti tai joku muu vastaava, niin niissä saattaa olla ne sen platformin konventiot niin tosi vahvoja, että se on pakko tehdä sen mukaan. Niin ei sitä kannata lähteä kopioimaan sinne omaan design-systeemiin, koska se on niin kuin tavallaan siellä sitten sen, niin kuin se laitevalmistajan design-systeemissä jo mukana. Mutta tietty toivottavasti silloin on niin kuin sieltä jotain apua siihen hommaan. Kyllä. Et ehkä mä niin kuin sen niin näkisin just nimenomaan, että kyllä siinä täytyy tavallaan sellaista tiettyä niin kuin tervet järkeä soveltaa siihen, että mihin kaikkialla sitä voi käyttää. Ja se on sitten siinä tilanteessa on ehkä just se, että silloin se devaajakin voi käyttää sitä omaa aloitteisuutta siihen, että tekee jonkunnäköisiä ratkaisuja siihen nimenomaisen tapaukseen, mutta riippuu tietty vähän niin kuin tapauksesta, että sitten voi olla myöskin niin, että tarvitaan vaan vaikka sieltä suunnittelijalta nyt ihan semmoista perinteistä graafista suunnittelua, tarvitaan jotain ikoneita tai jotain semmoista muuta vastaavaa, jotka ei välttämättä löydy sitten taas niin kuin tollaisesta hommasta, että se on just se, että ei se design-systeemi ei vastaa kaikkiin kysymyksiin, se vastaa niihin kysymyksiin, mihin tarvitaan sitä, että sitten on niin kuin myöskin sit muunlaista kehitystä, mitä täytyy tehdä. Tuo on ehkä niin kuin mun mielestä sellainen asia, mitä mainitsit tuossa, mitä mä toivoisin niin kuin kaikilta devaajilta, että siinä vaiheessa joku toivon mukaan se on aina keskusteleva se tavallaan se, niin kuin, kun niitä asioita rakennetaan, niin ne tehdään tavallaan aika tiiviissä yhteistyössä, mutta tai siinäkin tapauksessa, varsinkin siinä, jos on joku handover-asia, mutta siinäkin, niin että se devaaja sanoisi, että ei me näin tätä tehdä, me tehdään noin koska. Jos on tavallaan niin kuin se, että jos mä oon piirtänyt jotain, mikä on niin kuin poikkeuksellisen hankala toteuttaa, jollain tavalla järjetön, mikä saattaa keneltä tahansa meiltä tulla sellainen leiska silloin tällä. Niin että siellä on oikeasti niin kuin toisessa päässä ihminen, ketä haastaa sitä, eikä vaan katsoa, että nyt tehdään niin pikselin tarkkaa tai niin kuin hienosti tämä vaan. Että oikeasti se tulee niin kuin aina se, että nyt, hetki. Niin ja totta kai sitten niin tässä on taas se sama juttu, että kun tulee uusi tilanne, että niin kaiken näköisiä uusia ominaisuuksia tulee kaikkiin niihin järjestelmiin, minkä kanssa näitä hommia rakennetaan. Ja sitten sieltä tulee niin kuin uusi tilanne vastaan, niin tarvitsisi olla sitten se, että sitä viedään sitten sinne toiseen suuntaan, että sitä design-systeemiä päivitetään sitten ottamaan huomioon joitain näitä hommia. Ja sä taisit mainita siitä, että se ei aina niin kuin kaikista nastointa juttuun niin kuin ruveta siinä, että se on kivempi tehdä sitä niin kuin tavallaan sitä työtä, joko niin kuin sitä visuaalista suunnitelmaa tai saada sitä koodia eteenpäin tai jotain muuta vastaavaa, kun lähtee niin kuin tekemään sitä dokumentaatiota siitä, tai niin, mutta tämä täytyy nyt muuten myöskin tässä samalla niin kuin asiallisesti dokumentoida tuonne niin, että 4 vuoden päästä joku tajuaa, että mitä tästä ohuttiin. Niin se on tavallaan niin kuin sellaista tietynlaista semmoista digitaalista kypsyyttä. Siis niin kuin, että kun mietitään, että mitä digitalisaation mukaan tulee, niin tämä design-systeemi on mun mielestä tietyssä mielessä tavallaan sellainen homma, että niin kuin, okei, se saattaa olla iso asia jollekin organisaatiolle, joka haluaa vaan saada jonkun niin kuin vaikka toiminnon jonnekin verkkosivulleen. Mutta sitten kun tullaan siihen, että tulevaisuudessa tulee kaiken näköisiä haasteita, täytyy olla valmiit siihen, että niin kuin joku käyttää sitä digitaalista materiaalia vaikka siihen, että
esiintyy siinä organisaationa jossain, siis tämmöistä tietoturvajuttua, niin kaiken näköistä muutakin vastaavaa on niin sitä, että siellä täytyy olla semmoinen osaaminen siellä organisaatiossa, että pidetään huoli siitä design-systeemistä, että se ei ole se designeri tai devaaja tai ehkä jopa niin kuin joku ihan kolmas osapuoli, siis että kyllähän sun pitäisi voida ottaa design-systeemi ja antaa se jollekin, joka ei ole sitä alun perin tehnyt, tilata sieltä vaikka yksi pieni projektityö, ja ne käyttää sitä niin kuin tavallaan hyödyksi, ja sitten voidaan taas jatkaa rullaamista vuoden päästä, niin se on se organisaation vastuulla kuitenkin pitää huoli tavallaan siitä omasta design-systeemistä tässä viime kädessä, vaikkei se olekaan se designeri siellä välttämättä töissä siellä talossa. On. Et niin kuin se liittyy tavallaan sellaiseen tietynlaiseen niin kuin digitaaliseen kypsymiseen myöskin siinä organisaatiossa, että ymmärretään niin kuin tavallaan nämä hommat, ja sieltä löytyy niin kuin se, että kun tulee se uusi tarve, niin se voi olla se tuoteomistaja, joka sanoo, että tämä muuten tarvitsisi laittaa tonne, koska tämä niin kuin design-systeemi on meillä niin arvokas, että meillä ei ole varaa siihen, että se on niin kuin vanhentunut. Niin toi on kyllä niin kuin, toi hyvä pointti tuosta, niin kuin, ja tämä ei ole ihan yksinkertainen asia ehkä niin kuin olla sellainen tuoteomistaja, joka on niin syvällä siinä design-systeemissäkin, että se olisi niin kuin, optimitilanne olisi se, että se ihminen olisi niin kuin, tavallaan kaikkein eniten tietoinen koko siitä systeemistä, koko tänä niin kuin sen elinkaarena tavallaan. Sen ja kaikkein eniten niin kuin arvostaisi sitä ja olisi kaikkein eniten innoissaan siitä niin kuin tavallaan. Että, joo. Sitten sen yleensä täytyy olla myös, yleensä siis samalla ihmisellä täskätään siellä organisaatiossa niin kuin tällainen joku sanansaattajan rooli, joka saattaa sekin olla semmoista niin kuin jatkuvaa turpaan ottamista siitä, että miksei me saada tehdä näin. Ei anneta vastuita samalta, tai siis oikeuksia, annetaan vaan vastuita, ei anneta niitä oikeuksia. Täytyisi pystyä tekemään päätöksiä sen homman suhteen ja niin kuin tavallaan olemaan siinä niin kuin sanomassa, että me tarvitaan tämmöinen juttu. Joo, ja sitten just se, että siinäkin niin kuin se, just tämä, niin kuin tämän koko asian dokumentointi ja se, niin onko teillä joku niin kuin, onko te tavallaan löytänyt jotain hyvää esimerkkiä, missä tämä asia on tehty niin jotenkin äärimmäisen hyvin? Mun mielestä yksi, mikä on niin kuin tavallaan, sehän on niin, että se ei ollut edes niin kuin tavallaan design system nimellä, mutta otetaan taas kliseisesti toi Apple. Apple esimerkiksi, niillä on ollut näitä human interface guidelineja vaikka kuinka kauan. Ja se on periaatteessa ollut design-systeemi. Että jos haluaa katsoa, että millainen design-systeemi voisi olla, niin voi pistää Googleen, että niin kuin iPhone Human Interface Guidelines, ja sieltä löytyy niin kuin tosi hyvät niin kuin selostukset siitä, että miltä näyttää checkboxi, kun se on päällä ja pois, mutta sitten sieltä löytyy myöskin tekstiä siitä, että millä tavalla käyttäjillä voi vaikka huomauttaa jostain virheestä tai niin kuin tällaista vastaavaa, ja monesti siis tämmöiset hommat, niin ne on aina ihan niin kuin custom-kamaa. Ne on niin kuin semmoisia putiikkeja, jotka on pitkään ottanut tämän homman tosissaan. Se on ehkä niin kuin tietyssä mielessä niin kuin näkyy sit siitä, että siihen on niin kuin tavallaan sillä panostettu sit siihen niin kuin myöskin siihen viestintään. Totta kai tuommoinen Apple, jolla on niin kuin miljoonia kehittäjiä, jotka toimii niiden alustan päällä, niin se on vähän ehkä erilaisesta vinkkelistä lähestyy kuin joku sellainen organisaatio, joka ehkä tekee jotain työkalua vaikka omia asiakkaiden käyttöjä. Siellä saattaa olla niin tuhansia käyttäjiä vaikka puhumattakaan siitä, että olisi niin kuin hirveän paljon niin kuin kehittäjiä, jotka varsinaisesti sitä design-systeemiä käyttää. Mutta sekin jotenkin, en tiedä millainen kuva yleisesti ottaen design-systeemeistä on ihmisillä, mutta että tuolla kun lukee ja käy läpi isoja hienoja design-systeemejä, niin nehän on aika massiivisia tuollaisia opuksia melkein, että sitä tekstiä on ihan suunnattomasti. Ja kun se ei ole, design-systeemi ei ole pelkästään sit se komponenttikirjasto auki kirjoitettuna, vaan että siellä hyvin niin kuin olisi syytä hyvin selkeästi myös kirjata, mikä firman olemus, firman brändin perusaikeet, tavoitteet, ajatusmaailma ja sitten kirjata näistä saavutettavuusasioista ja sustainability-asioista ja kaikista, komponentit toki, mutta sitten kaikki interaktiot ja mitä ikinä, että se ei ole pelkästään niin kuin, design system itsessään ei ole pelkästään se komponenttikirjasto, niin sitten hyvin usein kun näitä käy läpi, jos ei ole ihan satanen, että mitä sieltä katsoo ja haluaa saada irti ymmärrystä vaikka omaan ongelmaan tai haasteeseen, niin se voi olla aika sellainen niin kuin
haastava kokonaisuus ottaa haltuun ja ymmärtää, että mitä mä oon nyt oikeastaan niin kuin tässä lukemassa. Sen mä oon niin kuin kokenut hyvin niin kuin haastavaksi itse. Jotenkin, että on jotenkin komponenttikirjastoa tosi kiva käydä Storybookista läpi ja siellä saattaa olla muutamat rivit tekstiä nätisti, mutta sitten kun vielä saattaa olla se, että sulla on se, meillä on, anteeksi mä tuon taas Figman esiin, mutta meillä on Figmassa piirretty design system-kokonaisuus ja sitten se on puuhattu sinne Storybookiin vielä se sama systeemi, mikä on sitten se elävä ja hengittävä laitos, mutta sitten saattaa vielä olla se kolmas alusta, missä se on dokumentoitu kaikille helposti luettavaan muotoon, niin sitten se saattaa olla tosi herkästi, tosi massiivinen kokonaisuus, niin sitten sen niin kun hallinnointi tai ymmärrys ja käyttö saattaa olla sitten aika kryptistä. Tai niin tavallaan mun niin semmoinen utopistinen niin ideaali tavallaan tuossa hommassa se, että se nähtäisi sellaisena niin henkivakuutuksena tietyssä mielessä niin se design-systeemi, että jos on nyt, vaikka se olisi vaan se 1000 käyttäjää, jotka on niin tosi arvokkaita helposti silloin, että niitä ei niin millään tavalla halua ikään kuin, joutua semmoiseen tilanteeseen, missä ne 1000 käyttäjää jollain tavalla pettyy. Tai sitten, jos niitä käyttäjiä on 1 000 000 ja se homma tarvitsisi saada, joku muutos tarvitsisi saada tehtyä niin, että kaikki niistä 1 000 000 käyttäjästä pystyy tekemään sen jutun niin kuin uudistetulla tavalla jotenkin, niin se on niin kuin tavallaan sen organisaation kannalta aivan kauhea tilanne, jos se uudistus täytyy tehdä, jos ei sitä ole millään tavalla mietitty, että miten se uudistus pitää tehdä. Et niin kuin tietyssä mielessä se, että siellä pitäisi lukea ne asiat, mitkä sille organisaatiolle on tosi tärkeitä, ainakin. Että ei pelkästään siis se, että niin kuin tavallaan just niin kuin saavutettavuuden kannalta esimerkiksi on helposti löydettävissä sellaisia yleisiä ohjenuoria tosi paljon, joilla pääsee tosi pitkälle. Mutta sitten saattaa olla sellaisia juttuja, että joku venttiilivalmistaja haluaa kertoa asiakkailleen, että miten ne hommat toimii, niin sitten siellä täytyy ehdottomasti olla tietyt asiat esillä helposti löydettävissä. Ja se joku suunnittelija, joka ottaa sen kopin siitä hommasta 3 vuoden päästä, ei ole kuullut ollenkaan niitä juttuja, mitä on käyty läpi, jotta on saatu tehty se design-systeemi, niin kuin jos siellä on vain komponenttikirjasto. Niin siellä täytyisi myöskin lukea, että tämä on tehty tähän siksi, että nämä asiat on näillä venttiileillä äärimmäisen tärkeitä, että ne näkyy. Että niin kuin mä ehkä vähän niin kuin tavallaan mun mielestä on tosi hyvä pointti, mitä sä sanoit, mutta just nimenomaan se, että se on aina sen näköinen, kenelle sitä tehdään. Just näin. Niin, se ehkä sitten vielä sillä niin kuin, se olisi hienoa, jos me pystyttäisiin kaikilla asiakkailla luomaan tämmöinen niin kuin Applen kaltainen säännöstö asioissa, mutta siinähän on just se hieno se niin kuin, tavallaan, että se menee korkeammalle tasolle kuin se, että mikä sinua sitten muuten estäisi niin kuin kopioimasta materiaali 3 ja muuttamasta muutaman väriä ja kulman pyöristykset ja tökkäämästä liveekset tavallaan, että niin kuin, jos se on se design-systeemin hyöty, niin sitten ehkä kannattaa kauhean monta euroa maksaa. Niin, siinä on just se, että mikä se skouppi sitten siinä tavallaan on, että kun sanoitte, että buttonia, että ei siihen kannata kirjoittaa nyt hirveästi selostusta, että niin käyttäjä voi tulla ja painaa sitä sormella tai hiirellä, vaan niin se on kaikilla aika selvää, että mitä niin nappula tekee, mutta sitten taas toisaalta voi olla niinkin, että organisaatiolla voi olla tosi moninaisia tietojärjestelmiä, ja niin se ei ole esimerkiksi, kun on design-systeemi tehty, niin ei tarvitse tehdä koko organisaation design-systeemi heti, että jos on niin kuin jos ollaan uudistamassa vaikka jotain tiettyä komponenttia, joka löytyy vaikka jostain verkkosivujen Uumenista, tai ollaan tekemässä uutta mobiilisovellusta, joka tekee niin siihen koko kakkuun 1 palikan lisää, niin kannattaa, on niin järkevää lähteä liikkeelle siitä, että siihen yhteen tiettyyn osaan niin keskitytään. Minkä kokoinen on minimidesign-systeemi? Siis niin että kuinka iso sen täytyy olla, jotta se kannattaa tehdä? Koska ei se mun mielestä tarvitse aina olla massiivinen. Suunnittelijan lähtökohdasta, niin mä käytännössä teen aina jonkinnäköisen niin kuin komponenttikirjaston, mutta se, että tuleeko siihen sitten mitään niin kuin design system-elementtejä siinä vaiheessa. Niin tavallaan, että missä vaiheessa sä teet design systeemin minimiversion, niin se on myös hyvä kysymys. Niin mun mielestä ohjelmojen näkökulmasta se on se minimiversio nimenomaan se, että se ei ole leiska.
Se ei ole vaan niin kuin tavallaan semmoinen kuva, joka pitää toistaa siihen ruudulle, vaan siinä on mietitty, että mistä se kuva koostuu. Että sitä pystytään jollain tavalla muuttamaan, jos semmoinen tarve tulee. Se on niin kuin tavallaan mun mielestä niin ohjelmoijan kannalta tosi niin jyrkkä ikään kuin se raja, että joko siinä on mietitty, että miten se homma toimii, kun tulee muutoksia, tai ei ole mietitty, että miten se homma toimii, kun tulee muutoksia. Se on niin kuin mun vinkkelistä tavallaan se kaikista yksinkertaisin jako siinä. Ehkä niin kuin tämmöinen jonkinnäköinen systemaattinen painajan tai sellainen niin kuin päätä kirvelee on se, että me ollaan oikeasti takaisin siinä maailmassa. Ja tämä ei ole, niin kuin, tämä on ihan sellaista, mihin mä törmään. Me ollaan takaisin siinä maailmassa, että meillä ei ole yhtään tyyliä. Meillä ei ole, siis tarkoitan fontteja värejä mitään. Kaikki on vaan niin kuin sellainen, että no nyt mä tykkään pistää F3 ja seuraavassa F. Niin kuin kaikki on sitä niin kuin semmoista täysin määrittelemätöntä mokkoa. Ja jokaiseen paikkaan saadaan laittaa just sitä, mitä itse halutaan. Jolla tavalla niin kuin, siis niin kuin, lähtökohtaisesti mä en näe, että siinä on enää tänä vuonna niin kuin yhtään mitään järkeä tehdä asioita. Niin, ellet sä tee jotain niin kuin henkilökohtaista landing pagea. Tämä on nyt joku niin kuin mun portfoliosivu, mikä on yksi sivu. Tämän täytyy yksi asia mainita, mutta aina kun me ollaan jonkun isomman kokonaisuuden sisällä, niin mielestäni tämä niin nykyään vaan aivan täysin järjetön. Joo. Ehkä sellaisia omia sellaisia, no Halloween ei ole nyt ihan vielä, mutta jännittäviä hetkiä syntyy jotenkin, kun kysyy jotain, niin herkästi saattaa sitten aina aukea matopurkki, jos toinenkin. Ja sitten devaaja tulee kysymään, että mitä tässä on ajateltu. Mä että nyt en osaa vastata kysymykseen, koska en ole tehnyt tätä ja sitten huomataankin, että siitä ei löyty mitään dokumentaatioaiheesta, niin sitten ollaan taas uuden matopurkin äärellä. Ja se tuottaa sellaiset, että tämä on oikeasti nyt niinku tuolla systeemissä, mutta ei välttämättä ole niinku fundeerattu, että mikä se homman nimi sitten niinku oikeasti on. Ja sitten sieltä löytyy sellaisia mystisiä komponentteja. Sitten niinku on ollut silleen suht suora viimasta, mutta sitten löytyy nämä, tässä on Jussi sulle 3 matopurkkia, minkä näistä haluaisit avata? Mä että no jos en yhtäkään tänään, niin katsotaanko vaikka huomenna. Niin nämä on sellaisia, kun on jo valmiina jotain, on vaikka design-systeemi olemassa, mutta sitten siellä löytyykin niitä jotain aiheita, mitä ei ole vaan vaikka kiireessä ajateltu. Niin sitten ne on sellaisia jotenkin sellaisia aika herkullisia ja herkkiäkin tilanteita sitten, että mikä homma. Milloin matopurkin Tero avaa? Niin mä sanoisin, että mua ehkä eniten harmittaa sellaiset tilanteet, kun homma jää tekemättä kokonaan niin kuin sen takia, että yritettiin tehdä liian hieno. Eli jos miettii nyt vaikka sitä mobiilisovelluksia, on aika klassinen juttu. En mä tiedä, tarviiko ihan jokainen organisaatio mobiilisovellusta, mutta kuitenkin ne, jotka periaatteessa vois hyötyä siitä, se nähdään jotenkin hirvittävän niin kuin suurena ponnistuksena, vaikka sitten taas kun katsoo noita Googlen ja Applen kehitysympäristöä, niin siellä on niin kuin hirveästi tehty työtä, jotta se olisi mahdollisimman helppoa tehdä se asia. Niin jos se miettisi suoraan niin kuin tavallaan sen devaajan kanssa lähtökohtaisesti, että miten me saadaan tämä mahdollisimman helposti pystyyn ja rakennettaisiin nyt vaikka tämmöinen design-systeemi, jossa ei piirrettäisi sitä komponenttikirjastoa niin kuin tavallaan liikaa, vaan todettaisiin vaan, että käytetään näitä tämän alustan komponentteja ja määriteltäisiin, että miten se homma toimii ja mietittäisiin se juttu niin, että ei tehtäisi yhtään matopurkkia. Että kierrettäisiin kaikki matopurkit ja tehtäisiin vaan pelkästään niillä valmiilla palikoilla, mitä tavallaan sieltä löytyy kohtuullisen helposti. Niin se kysymys, että kuinka monta projektia pystyttäisiin tekemään sillä tavalla, että se niin kuin olisi sen asiakkaan mielestä tosi hieno. Se on niin kuin ehkä se, niin kuin mua eniten niin kuin tavallaan yleisesti harmittava juttu, että semmoisesta projektista, joka voisi olla mielenkiintoinen, voisi olla toimiva, voisi olla ihan niin kuin taloudellisesti järkevä, niin niitä jää tekemättä sen takia, koska ajatellaan, että ne on liian suuria tai niitä lähestytään siitä suunnasta just, että pakotetaan ne johonkin tiettyyn muottiin, jolloin syntyy noita matopurkkeja. En mä puhu välttämättä samanlaisesta matopurkista, mutta matopurkki mun mielestä kuitenkin silti syntyy, jos täytyy olla niin kuin tavallaan joka paikassa samanlainen palikka.
Niitä on monenlaisia niitä Niin. matopurkkeja. Joo. Ja kyllä siis niin kuin tosi monissa tilanteissa on just nimenomaan se, että joutuu tekemään muutoksia sellaisen systeemiin, mistä kukaan ei oikein tiedä, että miten se pitäisi tehdä. Mm. Se, niin kuin se homma on tilattu joltain toiselta toimittajalta 5 vuotta sitten. Sitten se on tehnyt 3 vuotta sitten joku designeri jonkunnäköisen muutoksen, se designeri ei ole enää käytettävissä. Ja sitten siihen pitäisi saada tehtyä joku homma niin, että sen tarvitsisi olla niin kuin ensi keskiviikkona suurin piirtein valmis. Niin siinä tilanteessa ei ole mitään, mihin nojata. Se on just se, että jos se organisaatio olisi ikään kuin pitänyt huoleen siitä, että kaikki ne asiat, mitä nykymaailmassa tavallaan digitaalisten työkalujen kanssa pelatessa pitäisi olla käytettävissä, niin se olisi todennäköisesti aika nopeasti, helposti hoidettavissa. Mm. Ja totta kai sitten niin kuin esimerkiksi kun Taiste on nyt yrittänyt panostaa nyt siihen, että on meitä designereita ja tech-ihmisiä niin kuin vähän saman niin kuin pöydän äärestänsä, niin kyllähän ne siis onnistuu nykyään, kun tai niin kuin meidän kaltaiset organisaatiotkin kypsyy. Että ei enää oleteta, että kaikki tapahtuu niin kuin omalla tavalla, vaan tehdään niin kuin sellainen asiakkaan lähtökohdista. Niin se helpottuu, mutta toki siinä on kuitenkin sitä sellaista, niin kuin, se asiakas ei ymmärrä välttämättä ihan mitä se tilaa. Mm. Kyllä. All right. Olisihan tässä kaiken näköistä saavutettavuusasiaa ynnä muuta vastaavaa, mitä voitaisiin käsitellä vielä, mutta mä luulen, että me ollaan saatu jonkunnäköiset asiat pakettiin tässä nyt. Jotain on saatu purettua. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Oli mielenkiintoinen keskustelu. Kyllä.